Tämä on uusi tapa käsitellä niin kuin jätettä. Ja siinä ei oikeastaan niin kuin sana jäte on väärä, koska tämä on raaka-aine, joka käytetään. Ja niin arvokas sellainen. Minä olen Peter Nyman ja isännöin Reilansplaytä Suomessa. Tänään keskustelemme kiertotaloudesta. Aiheenamme on muovin kierrätys ja etenkin sen teollinen jatkokäsittely. Täällä studiossa vieraanani on Lamorin toimitusjohtaja Johan Grön. Lamor on yksi maailman johtavista ympäristöratkaisujen toimittajista. Lamor on tunnettu öljyntorjuntaratkaisuistaan, mutta tuorein liiketoiminta keskittyy muovin kierrätykseen. Tervetuloa, Johan. Kiitos. Kiva saada sinut tänne studioon. Minkälainen muovikierrättäjä olet muuten itse? Se on tärkeä kysymys. Voisi sanoa, että on aika helppo olla muovin kierrättäjä Suomessa, missä infrastruktuuri on suhteellisen hyvää ja jokaisella on kotona myöskin semmoinen keltainen muovin kierrätyskeräysastia, joka hoidetaan säännöllisesti ja infrastruktuuri on kunnossa, niin mä olen tässä mukana ja innokkaasti mukana ja nimenomaan tämän meidän uuden liiketoiminnan kannaltakin niin erittäin tärkeä asia. Hyvä, ja kulttuuri ja asenteet suosivat on muovinkin kierrätystä. Kyllä. Hyvä niin. Te suunnittelette Porvoon Kilpilahteen muovin kemiallisen kierrätyksen laitosta. Ja hankkeessa muovijätteestä tuotetaan nestettä, jota voidaan käyttää sitten uuden muovin valmistuksessa neitseellisen öljyn tavoin. Ja se soveltuu moniin käyttötarkoituksiin, kuten esimerkiksi korkea hygieniaa vaativiin ruokapakkauksiin, mikä on meille kaikille totta kai tärkeä asia. Miten se hanke etenee? Kiitos. Etenee oikein hienosti. Meillä on tällä hetkellä suunnittelu on viety suurin piirtein loppuun ja rakennus on jo pystyssä. Niin ensimmäiset laiteasennukset alkaa parhaillaan tällä viikolla. Jännittäviä aikoja, nyt on asiat etenee todella hienosti. Suunnitelmien mukaan. Suunnitelmien mukaan kohti loppuvuotta ja laitos käynnissä. Hei, olet toiminut Lamorin toimitusjohtajana loppuvuodesta 2023. Sitä ennen toimit operatiivisena johtajana ja vedit muovin kemiallisen kierrätyksen liiketoiminnan käynnistämistä. Tunnet siis hyvin totta kai muovin kemiallista kierrätystä. Miten se kemiallinen muovin kierrätys toimii? Jos miettii sitä prosessia, voisiko kuvata sitä konkreettisesti? Joo. No, se on enemmän kuin pelkästään sitä prosessia. Mitä me ollaan luomassa nyt yhdessä meidän partnereiden kanssa on koko se arvoketju, joka liittyy kemiallisen muovin kierrätykseen. Eli monta toimijaa, monta askelta. Toimijaa, joo. Eli lähtee ihan raaka-aineesta. Sitten on se prosessi, joka on tietysti mielenkiintoinen ja missä on niin kuin esikäsittely, puhdistusta, lajittelua ja sitten se varsinainen niin kuin öljyn tuotantoprosessi, joka on siinä loppuvaiheessa. Ja sitten syntyy tavallaan raaka-aine, joka sitten meidän off-takeri, eli niin kuin öljyn käyttäjä tulee sitten käyttämään siinä omassa prosessissaan. Ja siinä Shell on erittäin tärkeä partneri meille, joka ottaa sen raaka-aineen. Ja jatkojalostaa sitä ja tulee sitten uudestaan niin kuin muoviteollisuuden käyttöön. Mutta onko niin, se ei ole niin kuin mitään rakettitiedettä, mutta se on, joka tapauksessa se on, siinä on ketjuprosessi, jossa kaikkien palasten pitää olla, ne aika paljon riippuvaisia toisistaan. Kyllä. Ja koko tämä arvoketju niin on tavallaan uusi. Tämä on uusi tapa käsitellä niin kuin jätettä. Ja siinä ei oikeastaan niin kuin sana jäte on väärä, koska tämä on raaka-aine, joka käytetään, ja niin arvokas sellainen. Ja se onkin hyvä muuten kutsua sitä raaka-aineeksi eikä jätteeksi. Se antaa positiivisemman kuvan myös siitä, mitä teette. Ei pelkästään positiivinen. Ja arvostaa sitä asiaa. Just näin, koska niin aika helposti niin menee siihen, että puhutaan niin kuin muovijätteestä, vaikkapa se on oikeastaan raaka-aine, joka pitäisi ottaa hyötykäyttöön. Ja tällä hetkellä, niin jos puhutaan niin kuin muovijätteestä, niin yksi kolmasosa tulee jatkokäyttöön tällä hetkellä ja menee semmoisen mekaanisen prosessin läpi ja jättää niin uudestaan niin kuin raaka-aineeksi muoviteollisuus. Mutta vain kolmasosa. Eli pitäisi olla enemmän siis? Joo, ja loput kaksi kolmasosaa niin menee tällä hetkellä oikeastaan polttoon, joka tavallaan niin kuin energiatuotantoon raaka-aineeksi, mutta
pikkasen niin kun, sitä voisi jalostaa ja käyttää. Niin eli se on vähän hukkakäyttöä käytännössä kuitenkin niin, jossain määrin. Joo, sanoit sen, mutta niin, just näin. Että. Ja siinä tämä kemiallinen, kemiallinen muovin kierrätysprosessi tulee niin kun ihan oikeaan paikkaan. Mutta Juha, siihen liittyen, niin tarvitsemmeko sekä kemiallista että mekaanista muovin kierrätystä? Ja minkä takia? Mikä niiden ero käytännössä on sitten? No, EU:ssa on erittäin kovat kierrätystavoitteet muoville ja siinä tällä hetkellä niin ollaan siinä 35% luokkaa kierrätystavoitteessa niin kuin muovin käytön osalta. Ja se pitäisi nostaa kohti 50 vuonna 2025 ja 55% vuonna 2030. Eli aikamoinen matka vielä, joka on kurottava kiinni. Mutta miten tämä liittyy siihen kemiallisen ja mekaanisen nyt tullaan eroihin sitten? Ja siinä niin kun tämä 35%, niin se koostuu aika pitkälti niin kun mekaanisesta kierrätyksestä, muovin kierrätyksestä, joka on ihan omanlainen prosessi. Jotta me päästään siihen kohti 50%, on otettava myöskin se 2/3 siitä, joka menee tällä hetkellä polttoon, niin kun raaka-aineesta, joka menee polttoon. Ja siinä, kun otetaan sitä ja viedään sen kemiallisen kierrätysprosessin läpi, niin päästään ylöspäin niin kuin kierrätystavoitteessakin. Selvä. Ja kuinka monta kertaa muuten muovi voidaan nimenomaan kemiallisesti kierrättää? No, tämä on hyvä kysymys, että jos puhutaan niin kuin neitsellisistä raaka-aineista, niin vaikkapa puusta, niin on tiettyjä kierrätyskertoja, josta puhutaan aika paljon. Ja tässä niin kuin kemiallisen kierrätysprosessissa, jossa lisätään koko ajan jotain pientä niin kuin lisäainetta, niin oikeastaan ei voi niin kuin puhua niin kuin kierrätyskierroista. Se on ehkä, semmoista ei oikeastaan ole, että sitä voidaan käyttää uudestaan, kunhan vaan niin kuin korvataan sitä hukkaa, joka menee. Niin kuin pitikin kysyä siitä, että kuinka paljon siitä menee hukkaan ja miksi siitä menee hukkaan? Miksi kaikki ei pysy siis mukana? No, kaasuntuu ynnä muita asioita, että niin se on semmoista pientä, mutta oikeastaan niin kuin kierrätyskertoja, niin ei tarvitse oikeastaan siitä puhua edes. Kuulostaa hyvältä. Hei, muovin kierrätys totta kai edistää kestävyyttä, mutta kuinka kannattavaa se on taloudellisesti näin niin kuin isossa kuvassa periaatteellisesti, että miten muovin kierrätysmarkkina kehittyy ja mitkä asiat sitä ajavat? Joo, markkinat kehittyy nytten, on lähtenyt liikkeelle. Tällä hetkellä niin kuin tuotantomäärät on aika pienet. Puhutaan niin kuin 10 000 tonneista. Potentiaali valtava. Potentiaali on satoja miljoonia tonneja. Ja niin, sitä kautta niin tämä on kehittymässä kovaa vauhtia. Ja sitten semmoinen sekoitevelvoite, joka liittyy fossiiliseen niin kuin raaka-aineiden öljyjen käyttö, niin kuin muoviteollisuuden, niin kun valmistellaan raaka-aineita muoviteollisuudelle, niin siinä tulee sekoitevelvoite mukaan ja se tarkoittaa, että näitä volyymeja on saatava aikaiseksi. Kierrätys täytyy kasvattaa ja nimenomaan kemiallisen kierrätyksen osalta niin tämä tarkoittaa ainoastaan hyvää ja lisää panostusta tähän on luvassa. Mutta Juhan, onko muovin kierrätys taloudellisesti jo kannattavaa, vai onko se potentiaalisesti kannattavaa? Tämä on tietysti niin kuin markkinakysymys. Ja jos katsotaan, niin mitä julkisista lähteistä löytyy, ne, jotka on päässyt pidemmälle niin kuin Keski-Euroopassa, niin tämä on suhteellisen kannattavaa bisnestä, kun päästään ylöspäin volyymeissa. Eli koko ajan kannattavampaa, mitä enemmän siis bisnes kasvaa. Hei, muovijätteestä on tullut, totta kai kuten tiedämme, valtava maailmanlaajuinen ongelma maalla ja merellä, ehkä osittain ilmassakin, ja muovia tuotetaan yhä vuosittain 300 miljoonaa tonnia suurin piirtein. Kyllä. Niin miten suuri osuus tästä 300 miljoonasta tonnista on kierrätettyä muovia? Jos ajattelee Suomessa, Suomen tyyppisissä maissa, niin ollaan päästy tämmöisen 35% kierrätysasteessa. Mutta maailmanlaajuisesti näistä volyymista, mistä mainitsit, niin ainoastaan noin vajaa 10% kierrätetään. Että niin tässä on valtava potentiaali vielä niin kuin päästä ylöspäin niin kuin kierrätysasteissa. Ja globaalisti tehdään kovasti töitä sen eteen.
koska niin kuin mainittiin tuossa alussa, niin tämä on arvokas raaka-aine, joka täytyy saada uudestaan kiertoon. Katsotaan vähän toisesta näkökulmasta. Railers edustaa teknistä suunnittelu- ja konsultointialaa, niin miten tämä ala voisi edistää muovihaasteen ratkaisua? Minusta niin kuin Railers on erittäin tärkeä kumppani tässä niin kuin arvoketjussa, joka kehittää niin kuin raaka-aineista siihen lopputuotteeseen. Ja siinä niin kuin Railers tekee arvokasta työtä meidän kanssa ja myöskin muidenkin kanssa niin kuin liittyen tähän samaan aiheeseen, että yhdessä tässä ollaan viemässä kierrätysastetta kohti niin kuin uusia tavoitteita. Eli voisi sanoa, että siinä prosessissa kumppanit tässä arvoketjussa ovat elintärkeitä. Siis. Yksin tässä ei pärjää, vaan niin kuin kumppaneiden kanssa ja semmoisen viritetty arvoketju pitäisi saada niin kuin viety eteenpäin ja enemmän tehokkuutta myöskin siitä irti. Voisiko muuten arvoketjua teidän näkökulmasta parantaa millä, jos saisit toivoa yhden asian, niin miten siitä tulisi vielä tehokkaampi? No, me ollaan nyt niin kuin aika alkuvaiheessa. Meillä on, niin kuin, mun mielestä se on erittäin arvokasta, että meillä on raaka-aineiden niin kuin käsittelijät mukana. Reme on meidän tapauksessa tässä vaiheessa, joka tavallaan niin kuin huolehtii siitä, että saadaan niin kuin kotitalouspuolelta niin kuin kerätty muovit kasaan, jatkojalostettu pikkasen ja sitten se tulee siihen meidän prosessointivaiheeseen. Ja tästä ei tehdä polttoainetta, vaan tästä tulee raaka-aine, josta tulee sitten niin kuin muoviteollisuudesta raaka-ainetta niin kuin Shellin kautta. Lamor toimii erittäin kansainvälisesti öljyntorjunnassa, jätteen ja veden käsittelyssä ja maaperän puhdistuksessa. Muovin kierrätyksen puolella olette kuitenkin rakentamassa vasta ensimmäistä laitostanne täällä Suomessa, niin minkä takia? Eikö Suomessa olla niin kuin tarpeeksi hyviä muovin kierrätyksessä? No, moitteita on tullut myös EU-komissiolta muun muassa. Kyllä. Joo, tietysti niin kuin Suomen kannalta niin on todella tärkeää saada kierrätysastetta ylös ja silloin tarkoittaa sen, että poltosta raaka-ainetta pois ja nimenomaan niin kuin raaka-aineeksi sitten taas tähän muovin kierrätykseen, kemiallisen muovin kierrätykseen. Mutta sitten meidän kannalta, niin tämä on uutta meillä, uutta liiketoimintaa, niin se on tärkeää, että aika lähellä kotipesää niin kun tehdään se ensimmäinen konseptikehitys, johon liittyy rakennus, infrastruktuuri sen ympärillä ja sitten prosessit ja saadaan prosessit ajettu ylös ja näytetty, että tämä toimii ja sitten mennään maailmalle. Mutta tästä vähän ymmärtää sen, kun Suomea kuitenkin kehuttu, että olemme tämän uuden teollisuuden joku kärjessä ja eturintamassa, niin liittyy muovin kierrätykseen. Onko niin, että Suomi ei ole niin kehittynyt sitten, kuin ehkä moni voisi kuvitella, että Suomi olisi? No, mun mielestä että muutamia esimerkkejä niin kuin Keski-Euroopasta, missä ollaan lähdetty niin kuin vähän nopeammin liikkeelle, mutta kyllä tämän liiketoiminnan kannalta niin ollaan aika eturintamassa. Mun mielestä tämä on hieno aloitus ja meillä on myöskin valtio mukana niin kun tukemassa meidät tässä, niin kun tämä on uutta liiketoimintaa ja lähdetään niin kun viemään sitä eteenpäin. Niin kysyn kuitenkin sen verran vielä, koska EU-komissiolta on kuitenkin tullut moitteita siitä, että emme pääse yhdyskuntajätteen kierrätystavoitteeseen, niin tämähän antaa kuitenkin kuvan siitä, että Suomi olisi ollut vähän takapajuinen näiden asioiden suhteen. Se voi olla ja ehkä just sen takia, että niin kun energiatuotantoon ja siihen on viety aika paljon niin kun suuri osa sitä, tai 2/3 sitä niin kuin raaka-aineesta, joka voidaan hyötykäyttää. Ja nytten niin kemiallisen muovin kierrätyksen kautta niin saadaan kurottu kierrätysastetta kiinni ja uutta teknologiaa, joka sitten voidaan viedä maailmalle. Tässä on aika paljon hyvää niin kuin Suomen kannalta. Kehitys ylöspäin kuitenkin. Nimenomaan. Hei, palataan vähän tuohon kiertetyn muovin polttoosuudesta, joka oli siis vähintään 2/3. Kyllä, Niin miten näet tässä muuten sen kehityksen? Uskotko siihen vakaasti, että poltto tulee vähentymään? Kyllä. Vähenemään? Kyllä. Meillä on vahva usko siihen, että sitä 2/3 niin saadaan
puolet siitä pois ja nimenomaan tähän kemialliseen kierrätykseen. Se on semmoista raaka-ainetta, joka ei voidaan käyttää mekaanisessa kierrätyksessä ja sopii erinomaisesti niin kuin raaka-aineeksi tähän prosessiin. Ja sitten se tarkoittaa sitä, että se puolittuu ja on merkittävä askel eteenpäin. Juha, viimeinen kysymys. Jos saisit tämän kestävyyden kannalta toivoa maailman päättäjiltä jotain, yhden asian, niin mikä se olisi? Kyllä mun mielestäni, niin kun, jos ajatellaan jätteen niin kun kasvu globaalisti, niin siinä on pakko päästä eteenpäin niin kun kierrätyksessä. Eli raaka-aineet, joka kiertää, niin siihen on pakko saada enemmän tehokkuutta irti niin kuin erilaisilla kierrätysmenetelmillä. Meillä on valtavia määriä niin kuin, esimerkiksi niin kuin jätemääriä, joka kuljetetaan ympäri maapalloa ja ei tule niin kuin jatkokäsittelyyn ja ei hyödynnetä niin kuin kierrätysprosesseissa. Ja siinä mä toivon, että kaikki tehdään niin kuin kaikkeemme sen eteen, että tämä määrä saadaan pienennettyä ja asiat eteenpäin. Kiitos Juhan, tärkeä viesti. Kiitos haastattelusta ja erittäin mielenkiintoisesta ja tärkeästä aiheesta. Laita Railers Play seurantaan näkemyksellisiä vieraita ja asiaa muun muassa uudistuvasta teollisuudesta, energiamurroksesta ja oppimisesta.